Koodi helposti laitetaan verhot kiinni, kun ei kuule muuten mitään. Semmoista läksin puhumaan. Kun otas on vähän korvassa. Nyt jotain kun ei kuule. No niin, nyt kuulee taas. Oli vähän korva lukossa, mutta nyt se aukes. Katsotaan niitä korvia. Näin niitä korvia voi joutua availemaan, kun on korvat erilaisesta syystä lukossa. No niin, nyt ei ole enää, joo. No niin, nyt on korva sitten auki. Tykkäsin puhua tämmöisestä Linux niin Ubuntu-jakelusta 16.04 ja että miksi sellaisessa kannattaa jo niin asennusvelvovaiheessa antaa nämä valita, että Pyhi- ja laitteisstokortille ja MP3 asennetaan kodekit. Mä kerron ihan tuokion kuluttua, että miksi ne kannattaa tehdä siinä jo asennusvelhon aikana. Hetki. Asennusvelhon aikana kannattaa valita sen takia, että asentaa ne laitteiston hyvikortit ja MP3 ja muut kodekit. Koska itse en ainakaan pidä sellaisesta, että niitä kodekkeja joutuu lähteä etsiä sit jälkikäteen. Se voi olla vähän haasteellista tietää, että mikä kodekki asennetaan. Ja se on parempi etsiä se kodekki oikeastaan siinä heti silloin alussa ja asentaa se, jotta sitten ei tarvitse asennuksen jälkeen niitä miettiä. Koska jos sä et asenna näitä multimedia-kodekkeja heti alussa siinä, niin siinä käy helposti niin, että se järjestelmä ei toimi. Tää toimii, mutta siinä ei toimi mikään tämä multimediaan liittyvä. Eli MP4, MP3, JPGM, niin ne eivät suostu pelittämään siinä koneessa, ellei sulla ole sitä kodekkia asennettuna. Ja se kodekki on hyvä aina vetää sieltä asennusvelhon kautta ruksittamalla, että se asentaa ne kodekit. Koska silloin ei tarvitse alkaa niitä sitten enää jälkikäteen etsimään, että missä ne kodekit on. Ja onko mulla nyt tässä ne uusimmat kodekit, ja onko mulla nyt sitä ja onko mulla nyt tätä. Vaan se, että sit aina olisi just uusimmat asennettuna se, että ei tarvitsisi silleen sitten miettiä, että onko mulla ne uusimmat kodekit asennettuna, vaan se, että kun Ubuntu ainakin nämä vanhemmat Ubuntu-jakelut, niin ne eivät automaattisesti asenna niitä, vaan ne pitää käskystä ruksittamalla valita asennettavaksi. Ne ei automaattisesti niitä asennaa, että pitää olla silleen kuitenkin, että valita sieltä, että se asentaa MP3-muotoiset kodekit, MP4, sitten jotakin AAC, M4A, koska muuten se Ubuntu lakkaa ja kieltäytyy niistä toistamasta ja se on oikeastaan aika pitemmän päälle kurja sitten jos Ubuntu ei pyöritä niitä, kun sit sä et voi kuunnella mitään MP3-levyjä, mitä sä oot polttanut. Sä et voi tostaa mitään laitettuja kuin MP4-tiedostoja, eli se on rajattu se toiminta aika minimaaliseksi, mitä sillä voi tehdä. Ja ne kodekit on aina hyvä siellä kuitenkin olla, koska tavallaan sillä saadaan se kone toimimaan. Ei se toimi sitten, kato, siellä ei esimerkiksi MP4-videot pyöri. Eli siellä ei pyöri MP4-videot esimerkiksi. Eikä siellä pyöri sitten MP3, eikä JPN, eli silloin tavalla Ubuntu kieltäytyy tekemästä paljon. Tämmönen lyhyt video oli tästä, mulla on nyt Ubuntu 16.04 tuolla menossa. Niin mä laitoin asennukseen tai siinä ruksitin, että asennetaan kaikki multimedia-kodekit. Ihan joka ikistä tiedostoa, mitä vaan voi olla. Ja tavallaan silloin me saadaan se niin, että se jaksaa pyörittää siellä kaikki. Mutta kaikille mukavaa päivää. Mä lähden nyt kattelemaan silloin nää Karria Broiler-kastikkeessa. Niin ai. Moi moi!